Arvatkaas mitä? Nyt se kaikkien toivoma kesäloma on taas saapunut. Ja varmaan joo, te kaikki tiedätte mitä se tarkoittaa. Valitettavasti videoita ei ole tulossa taaskaan kuin muutama koko loman aikana. Ja varmaan te kaikki nyt luulette, että olen innoissani, kun ei tarvitse tehdä videoita. Ei. Se ei johdu siitä, en vain ehdi taaskaan editoimaan tai suunnittelemaan videoita, kun lomalla tulee tehtyä taas niin paljon asioita. Ja se ei tarkoita sitä, että lopettaisin kokonaan. Totta kai jatkan videoiden tekoa normaalisti loman loppupuolella. Ja tässä video kaikille, jotka ovat tällä hetkellä lumen keskellä.